Moi ja tervetuloa blogin pariin. Kuten kuvasta näkyy, ei olla enää lumisateisessa Helsingissä, vaan ollaan Etelä-Kalifornian auringon alla. Tämän jakson aiheena on kuulla vähän ohjelmistoyritys Fincityn kuulumisia täältä Kaliforniasta. Miten homma on lähtenyt käyntiin, mikä meininki, sen kuulette kohta. Mennään käymään heidän toimistollaan. Eli nimi on Mikko Salokangas, toimin täällä Fincityn Kaliforniassa eli teknisenä liidin, roolissa ja etenkin web-kehityspuolella. Rooliin kuuluu täällä myös niin myyntitehtävät, normi niin liidikehittäjän roolin lisäksi. Sen lisäksi aloitetaan rekrytoinnit, nyt te on rekrytoinnissa teknisessä roolissa mukana. Ja sitten oikeastaan tehtäviin kuuluu toi niin kuin tech-communityn yhteisön suuntaan niin kuin vähän suhteiden rakentaminen. Sä muutit tänne perheen kanssa, niin miten sä, no arvosana 1-5, minkälainen säätö oli? Vitonen on se kovin säätö. Ei ollut kauhean kova säätö, että vitolla oli kovin säätö, niin sanotaan kakkonen oli se ehkä. Niin? Säätö, että joo. Okay. Ei meillä ollut silleen, meni yllättävän hyvin kaikki. Tää Övainen alue, missä me nyt asutaan perheen kanssa, on kyllä ollut niin kuin hyvä valinta, että tämä on niin kuin just perheelle mukava paikka, riittää tekemistä ja on, niin kuin, on vihreätä ja on puistoa ja niin. Kaikki on lähellä. En mä tiedä, ei se sen enempää, niin se elämä on säätöä täällä kuin Suomessakaan. Niin. Perheen kanssa. Säätö se on aina, jos on perhettä. Niin. Kuinka paljon teitä on tai minkälaista kokoonpanoa tuolta liikenteestä? No me ollaan kahdessa paikassa nyt niin kuin läsnä täällä Kaliforniassa, eli meillä on pieni tiimi ollut vähän pidempään tuolla Palo Altossa ja nyt tämä Orange Countyn tiimi on kasattu tässä niin kesän jälkeen. Okay. Käytännössä kaikki tullut jopa samoihin aikoihin. Niin. Sitten sä puhuit, että sä pidät yhteyttä tavallaan Devai Communityin täällä. Joo. Niin minkälainen community täällä on tai minkälaisia eroja siinä on verrattuna Suomeen? Onko niin Orange Countyssa iso suhteessa siihen, että on kuitenkin losissa varmaan oma? Joo, siis no mä en osaa hirveän hyvin näitä kaupunkien välisiä eroja vielä vertailla täällä niin kuin Etelä-Kalifornian alueella. Mutta mä sanoisin, että Suomeen verrattuna, niin tietysti johtuen tavallaan tästä kehittäjien lukumäärästä, niin tää on niin kuin tosi vahva tää yhteisö täällä. Eli niin. Käytännössä niin kuin joka illalle löytyy meetupia tai niin kuin tech-eventtiä, mihin osallistuu. Eli, okay. Eli me ollaan niin kuin itse oltu sponssaamassa muutamia paikallisia meetuppeja. Mä olin itse React Meetupissa puhumassa. No. Ja koetaan luoda täällä niin kuin vähän suhteita sinne niin kuin yhteisen suuntaan. Tietysti kun lähdetään nollasta, niin siitä, se on tärkeää sitä duunia niin kuin enemmän tehtävänä niin, kuin niin. Suomessa, jossa me ollaan kuitenkin niin kuin hyvät suhteet jo niin, ja luotu ja tuttu firma kaikille, niin täällä lähdetään taas vähän eri lähtökohdista liikkeelle. Mutta. Niin, mä oon tän Jenkkipään toimari ja toimenkuvaan liittyy kaikenlainen säätö, mitä firman pyörittämiseen liittyy ja tietysti sitten liiketoiminnan kasvattaminen. Niin just. Kasvattamisesta päästäänkin itse asiassa suoraan siihen, mikä mua kiinnostaa, että mikä tavallaan niin kuin teidän tavoitteet on Jenkeissä. Myös se, että miten te päädytte tänne tulemaan. Aloitetaan siitä, miten te päädytte tulemaan tänne. Joo, meillä niin kuin aina on tehty asioita, joita osataan tehdä ja joita halutaan tehdä. Ja täällä oli sit projekteja ja asiakkuuksia, joihin niin kuin ehdottomasti jengi halusi. Sanotaan, että no siihen ollaan myös päästy, että niin kuin Logitech on asiakkaana hyvä esimerkki siitä, että me päästään niin kehittämään tulevaisuuden kotivaltumaatiojärjestelmiä. Niin. Hommia, joita ei välttämättä Suomessa päästäisi tekemään. Aivan. Eli tavallaan niin kiinnostavien projektien perässä. Kyllä, kyllä. Lyhyesti summattuna. Joo, kyllä. Ja hyvin niin kuin henkilöstölähtöisesti. Ja. Miten onko niin Logitechin syy, miksi te valitsit just tämän niin kuin paikan Jenkeissä, Etelä-Kalifornian, eikä paikkaa, että tavallaan kuitenkin olisi ollut monta? Joo, mehän ei tätä paikkaa valittu, että firma on perustettu Palo Altoon Piilaaksoon, niin missä myös Logitechin kanssa hommia tehdään, mutta
mutta niin, tässä ollaan opittu matkan varrella, että kyllä käytännössä niin jos haluaa henkilöstöä ja kun haluaa henkilöstöä paikallisesti palkata, niin se onnistuu täällä Orange Countyssa helpommin. Niin, niin. Lisäksi täällä on Fortune 500 firmojen pääkonttoreita useampi 10, eli niin kuin mielenkiintoisia hommia löytyy paljon. Aivan. Mutta toimitaan molemmissa paikkaa. Okei, okay, niin just. Niin eikä toi matka nyt lentää tavallaan miettiä sinä kaikki? Se on tunti. Niin just, mutta se on aika lähellä kuitenkin. Se on hyvin, hyvin lähellä. Joo. Mites toi, mikä teidän lainenemissuunnitelma on tavallaan viisit Kalifornian suhteen? Lennätkö sitä jengiä Suomesta, sitten tarvii tyyppejä uusiin projekteihin vai palkkaatte pelkästään paikallisiin vai? Varmaan on jonkinlainen hybridi noita väliltä, että tehdään sekä että. Niin just. Mut niin kovin pitkälle ei niin kuin uutta firmaa perustaessa voi suunnitellakaan, että tehdään nyt tällä hetkellä niitä asioita, jotka koetaan oikeiksi, sitten opitaan ja ohjataan sen mukaan sitten. Nyt olette jonkin aikaa ollut täällä, niin loppuun kiinnostaa kuulla summaa siihen, että miten on mennyt, onko vastannut oletuksiin ja muutenkin, mikä on buuki ollut. Kyllä joo, että odotuksia on vastannut se, että yllätyksiltä ei ole vältytty, että on tässä niin kuin tosi paljon oppimista ne matkan varrella tapahtunut, mutta että ollaan saatu niin kuin ihmiset paikalle, ihmiset hommiin ja ei ole tarvinnut ottaa ihan kaikkia mahdollisia projekteja, mitä tarjotaan. Myynti vetää täällä, on hyvin erityyppistä kuin Suomessa, että paljon enemmän tehdään outboundia täällä kuin kukaan ei meitä tunne. Niin, aivan. Mutta vastaanotto on ollut tosi hyvä ja okay, näyttää lupaavalta tällä hetkellä. Siitä kuulla. Olipas tosi kiinnostava kuulla Vincent Californian meiningistä vähän tarkemmin. Mä oon nyt kävelemässä tässä kämpille päin, nyt on varmaan aika lopettaa tää jakso. Muista jättää peukku, jos tykkäsit, jätä kommentti, muista tosiaankin subscribea. Palataan, moi!